hytissä matkalla kohti jotain hienoa. Tuntematonta. Niin, tuntematonta ja uusia ikuisuusprojekteja. Isä on ostanut melkoisen auton ja nyt käydään katsomassa, että minkämoinen se on. Auto on vissiin tämmönen kuin Datsun Bluebird, vuosimalli, mikä se oli? 63. 63 ja ilmeisesti aika harvinainen auto, että oliko sitä 2 vuotta vaan tehty? Eikö Suomeen tuotu? Suomeen tuotu 2 vuotena. Tehty oli 59, 59-63. mutta niin, 4 vuotta. 62 ja 63 on vaan tuotu Suomeen tuota mallia. Joo, ja tää oli vielä se tehokkain Bluebird silloin. Mikä se on tyyppikoodi? Se on joku P312. Joo, P312 tyyppikoodi ja aika harvinainen laitos pitäisi olla ja nyt ollaan matkalla sinne ja katsotaan. Jos joku tän maan päällä jotain tietää semmosesta autosta, niin me otetaan mieluusti lisätietoa siitä, että ei ainakaan kovin moni ole ikinä edes nähnyt semmoista. Joo. Mutta palataan kohta, kun päästään auton luokse. Niin, sen verran vielä, että 45 vuotta se on nyt ollut Suulissa ja eilen se tosiaan otettiin sieltä Suulista ulos ja se näki päivänvalo. Se on joskus 75 vuonna arviolta pistetty Suuli Nuumeniin ja hakotukkien päällä se siellä oli. Mä sen tunkkasin sieltä alas ja herättelin vähän jarruja. Ja saatiin se ulos sieltä, mutta katsotaan nyt saadaanko se kärrylle vielä. Aika ihme värkki. Katsotaan kohta lisää. Täältä löytyi tämmönen Datsunin Bluebird. Aika näyttävä tapaus vai mitä? Otetaan se kyyti ja viedään kotiin ja ihmetellään siellä sitten, että mitä sen kanssa tehdään. Kurkataan tosta, näkeekö tonne. On vähän jotain pinttynyttä pölyä, ei näe kyllä sisälle tosta, mutta kattos. Täällä on tämmönen komia etupenkki, joku leveä sohva ja tuoksutkin on ihan sieltä 70-luvulta vielä säilynyt hyvin. Ja on meinaa niinku hiasessakin rattivaihteet. Semmonen löydös. Saadaan Datsuni kyytiin tosta noin vinssattua. Datsunilla. Painat nappia. Katsotaan mihin mä sen laitoin enää. Heitit siihen kärryn päälle. Kärryn päällä, käsi on ihan vieressä. Tossa noin, älä nyt kun ei minä näe mitään. No, alkaa vinssi syöttämään noin. Miltä vaikuttaa? Paljonko vielä? 1,5 metriä. Täällä on valmiina sellainen koukku mulla. Aha. Hyvä! Onko hyvä? Oo. Tää on tosi hyvä muuten, mutta tää ei mahdu tänne tää koukku tänne. Onks koukku liian iso? Joo, ei se. Tosta ei parane varmaan vinssi. Tän täytyy olla joku mahtuuhan se tollaan joo. Se ei vaan mennyt tosta välistä. Ykkösestä vai? Joo. Katso vähän, että se reuna menee hyvin. Mitä? Katso se reuna, että se ei putoo. Joo. Oma puolesi. Vähän tonne päin sais kääntää. No ei oo paljon tilaa. Nyt hankaa kiinni rengasta. Niin kato sä, ei sen väliä, se on niin ahdas. Se on molemmilta puolin kiinni. Ei Anna tulla oo. vaan. Tässä siitä ohjaa itsensä.
Ja näin saatiin vinssattua Datsun Bluebird trailerin kyytiin. Ollaan valmiita kohta viemään se kotiin, kunhan vähän sidotaan kiinni, ettei tipu tonne maantielle. Voisi vähän laittaa noi ajosillat? Joo. Ei kai toi tosta lähde takaisinpäin. Ei varmaankaan. Saadaanko me vähän tätä eteenpäin? Jaa, työntämällä. Niin, mun se olisi. Tää on älyttömän kevyt. Se. Ai. Saataisko me millään tuota narua ympäri? Mahtaako tää mikkivehje olla täällä? Jaa, niinku se on se mikrofoni nyt siellä. Älä raavi sitä hirveesti. Mistä se saatiin kiinni? Niin vedän sen tuohon ajosiltaan vaan. Tää on niin kyykäinen, että ei se siinä pysyy. No, nyt on tuotu Datsun Bluebird tänne nää isän pihaan ja jätetään se hetkeksi tuohon kärrylle odottelemaan ja sitten katsotaan, että mitä sillä aletaan tekemään, mutta mitä sä nyt ajattelet tästä tälle tehdä? Ei sille nyt, ei näin hienoa ainakaan mihinkään muuta voi pistää kuin ajo. Kyllä. Ja tämähän oliko tää nyt 45 vuotta ainakin seissyt siellä ladossa? Sitä luokkaa. Etteihän se liikenteessä ole ollut vähän toistakymmentä vuotta. Niin, kyllä. Mutta ei autot ollut siihen aikaan, ne oli 10 vuotta ja ne pistettiin suuliin taikka hautaan. Joo. Kyllä. Mutta tää oli tosi hyvässä kunnossa. Kaikkialta vähän nyt tietenkin oli joku helma, toinen helma vähän märäntynyt ja jotain pientä, mutta vähän märäntynyt. Mutta ylipäätään tosi hyvä kuntoinen auto. Kun sisältä kuvaa? 63 vuodelta. Mä voisin ottaa tästä nyt näkyy ehkä tätä Katso sisusta. Nyt kuinka komeat on oviverhoilut. Ootas. Plyyssiä. Oviverhoilussa. Ja täällä sisällä on niin kuin kaikki aika lailla kunnossa. Avaimen peräkin on tämmönen, ettei heti huku. No on vähän tommonen pidempi ja isompi avaimen perä. Tosiaan penkit on täällä aika hyvässä kunnossa. Pitänyt vähän jostain repsottaa ja mittaristokin näyttää aika hyvältä. Jaha, täällä on Ja mitäs takaluukusta löytyy? Öljypolttimia löytyy ja ai että täällä on nämä pölykapselit, kun mä just mietin, että niitä ei varmaan oo. Onko kaikki 4? Ai että. Mikä ne ei enää. On. Tää on vähän erilaiset, kun nykyään on muoviset. Onko tuo jotain metallia? Pelli, joo. Onko siinä tämmönen mittari? Ei. Ei, mä ajattelin, ettei. Onko toi tän auton? Ei, sitten minä tiedän minkä se on. Tuossa on vähän korroosio. Pientä korroosioa ja tää helma oli vähän enemmän märäntynyt vissiin. Se on käsijarru tässä sivussa tollain komeasti. Se on vaan peltiä. Tosta se sitten lähtee. Nyt ei taida lähteä ihan kerrasta. Ei se puhu mitään. Olikos toi lista tosta lokasuojasta? Jaa. Näkyykö, että paljonko täällä on ajettu? Vai toimiikohan? Ei tässä mitään mittareita. On siellä 32 000. Joo. Voisin tulla läheltä vielä kuvaamaan se. Jos se tarkentaa. $32 800 suurin piirtein. Se voi hyvinkin olla vaan 132. Niin että olisi kerran pyörähtänyt ympäri toi mittari. Todennäköisesti. Nissanin laatua. Ovi lukko ja läppä kiinni. Oho, ja sitten ovi auki. Ja läppä kiinni. No, läppä on.
Niin tämähän, onko tämä niinku virallisesti Datsuni, mutta nykyään sitten, miten se menee? No minä en tiedä millainen hän menee, mutta... Datsuni lukee täällä niin, ainakin. mutta tyyppikilvessä lukee. Sä voit ottaa siitä vielä lähikuvaa, niin siinä lukee Nissan. Niin. Nissani. Mikäs toi vanha limupullo oli? Pyynikin helmee se on. Joo. Otitko sä tuosta tyyppikilvestä? Ei. Mä otin sitten kyllä valokuvan silloin, mutta... Tuossa. Mikäs se on tuolla? Katsotaan tästä nyt tää moottoritilakin, jos näkyy. Pistäs tuosta tyyppikilvestä vähän näyttää, että jos joku jotain ymmärtä siitä. Niin... Joo, se oli semmonen video, kun käytiin hakemassa isälle tommonen uusi Datsun Bluebirdi, uusi vanha. Niin tämmöstä Nissania ei ole vielä ollut. Niin, kyllä aika monta Nissania sullakin on ollut, mutta On niitä ollut. tää on ihan uudenlainen ja tää nyt on semmonen, voiko sanoa ikuisuusprojekti, että Muitten joukossa. niin, että katsotaan, päivitellään tilannetta tässä jossain kohtaa, kun projekti etenee ja Miltä tää näyttää? niin. Niin tosiaan juu. Mä en tiedä sanonko mä jo, että jos joku ymmärtää tämmösen päälle jotain, niin otan kaikki tiedon kyllä vastaan. Joo. Ja varsinkin, että onko tämmöiseen jotain osia saa jostain päin maailmankolkkaa vielä. Niin. Kyllä. Kaikki tieto on arvokasta tässä kohtaa ja ei kai siinä. Me aletaan nyt grillaa ja syömään ja lopetellaan tää video tähän. Niin kiitos kun katsoit ja nähdään ensi videossa. Moro. Morjes!